Ai leiri asti niinkö? No siinä on helppo kiviikko. Tuntuu kyllä jotenkin kohtuu isolta, vaikka aina kun se on näyttänyt ihan titiin. Kyllä sillä oli se pyrstö minun mukaan, oli kyllä jalkaluokalla. Vielä viimeisiä pyrähyksiä vedellä ja katsotaanpa, että mitä se käy, vetääkö Jouni kalan rantaan vai... Onko kala? Jouni vettä. Nyt vai ei koskaan? Se on irti! Lohi! Lohi! Se on lohi! Se on lohi! Se on minun! Oi, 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 oi!